Huuma. Väsyttää. Ollaan vedetty joku 6-3 minuutin roundia nyt, plus hyppynä ruo sun muuta. Paita on hikinen. Fiilis hyvä. Opittiin paljon uutta. Mä oon nyt varmaan saanut 10-15% lisää voimaa noihin lyönteihin. Se pegar, vai pegar no teu na da testa, mas não vai pegar na lateral do teu rosto. Jab. Aí, vira a diferença? Direto. Aí, jab direto. Ja sitten taas lähtee Test Diaries, tervetuloa. Jakson pariin tänään on aamu. Ollaan Balneaarikampurikossa, ollaan Hilton hotellissa erittäin korkealla. Eilen oli Melissan syntymäpäivät, 30-vuotis syntymäpäivät ja tultiin tänne vähän viettämään niitä. Käytiin katsoa Bad Boys elokuvissa. Oli hyvä, suosittelen, hauska. Käytiin syömässä. Ja tänään ollaan sitten tässä on 30. Balneaarikampurissa vielä viettämässä aamupäivää. Lähden itse boksaamaan, eli Giganten kanssa treenaamaan. Hän asuu tässä kaupungissa, niin pääsen tässä tekemään boksaustreenin tässä. 2 kärpästä yhdellä iskulla. Sitten käydään shoppailemassa, mikä on mahdollisesti tapaamassa meidän portugalin kielen opettaja. Hänkin on sattumoisin tässä kaupungissa tullut Pohjois-Brasiliasta tänne Etelä-Brasiliaan jotain koulutusta varten. Niin meillä on chanssi ekaa kertaa tavata hänet livenä kasvotusten. Kartoitus alkaa aikataulut mätsäämään. Käydään juomassa kahvit sen kanssa. Hänellä on siis tosi kiire myöskin, mutta just puhuttiin, että no, jos vaikka kahvikupposit kertais onnistuttais juoda yhdessä, niin olisi hauskaa kerrankin päästä tapaamaan. Niin eipä mitään, kello on jo paljon. Ollaan syöty tosi tukeva, hyvä aamupala. Nukuttu tosi vähän sen perus 6 tunnin yöunet taas. Niillä ollaan menty pidemmän aikaa tässä, että joku päivä mä otan sellaisen nukkumispäivän. Mutta tuolla farmilla ei niin paljon useasti saa unta, kuin eläimet tykkää vähän herättää. Ja aamu alkaa aina eläinten hoidolla. Lintuja, hevosia, kissoja ja koiria. Mutta päivä lähtenyt käyntiin. Mennään etsiin Giganten sali. Mellu menee vissiin overallilla treenalla ja shoppaille sillä välin hoitaa omia asioitaan. Ja katsotaan saada tuolla salilta joku kuvailemaan mua. Meidän reenejä. Aí, que é top aí. Dá até pra ficar parado aí sem mais. Tem um pezinho. Fechou. Foi! Aí! Baixo queixo!
Oi. Oi. Ollaan vedetty joku 6-3 minuutin roundia nyt, plus hyppynarua sun muuta. Paita on hikinen. Fiilis hyvä. Opittiin paljon uutta. Mä oon nyt varmaan saanut 10-15% lisää voimaa noihin lyönteihin. Olkapään kierto on vaikea, eli kehonrakenteet me tehdään tosi paljon ulkokiertoa kaikissa liikkeissä. Me ei ikinä haluta tehdä sisäkiertoa melkein missään kehonrakennuksessa. Aina ulkokierto. Tää on tosi vahva tää ulkokierto. Niin mun pitää ekaa kertaa elämässäni tehdä sisäkiertoa näin. Vähän lisää liikkuvuushaudetteita löysentä olkapään lihaskudosta, niin mä saan vielä enemmän kääntöä ja ruuvimeisen efekti. Eli nyt opin sen, että kun lyödään kiertoa enemmän, niin se toimii kuin ruuvimeisselle, jos on suojaus. Jos on vaan suoraan menee näin, ei tapahdu mitään. Jos se tulee se ruuvimeisselle efekti, niin sä saat se helpompi lyötyä läpi sen suojauksen. Eikä miten pääsee suojauksesta helpommin läpi, jos on vähän auki,
niin enemmän kuin kiertää, niin se vähän niin kuin porautuu sit suojauksesta läpi. Saa enemmän voimaa ja liikkuvuutta ja kuntoa tietenkin kehitetty. Eli taas tullut uudelle levelille. Sitä jatketaan. Não sai. Não. Vai fazer esse. Pum, pum.
Não. Não vai. Pum, pum, pum. Fica aqui, ó. Aí olha que eu mandar sair, tu sai. Fechou? A tu manteu. Aí tu a postura. Tá? Vem. Ó, viu? Quase. Pum, pum. Vira mais pra mim. Nas duas. Nas duas. Tá? Aí é. Isso. Na primeira e na segunda. Girei. Girei. Okei. Nyt on vittu paljon paljon uutta. Löydetty virheitä. Ja asioita, joista me saadaan lisää voimaa lyönteihin. Pitää kääntää enemmän jalkaa. Takajalkaa. Ja nää on nyt semmosia juttuja, mitä mä pystyn itse työskennellä kotona myöskin. Kunto on huomattavasti parempi, että mä oon ihan hikinen. Syke hakkaa 1100. Mut mä jaksan tosi hyvin. Että menty eteenpäin, hirveästi opin. Kai tää on tosi tärkeetä nyrkkeilyssä just se, että kun me ollaan helvetin väsyneitä ja niinku oikeesti niinku loppuu, niin me jatketaan sitä treeniä, että se ei niinku lopu. Se, vaikka niinku väsyttää, niin ei ole, okei, levätään hirveän pitkään, vaan minuutin lepo jatkuu, niin tälleen pelkästään tässä tekniikkaharjoittelun yhteydessä saadaan kehitettyä kuntoon. Että tää on nyt 11 nyrkkeilytreeni mulla niin ohjaajan kanssa. Niin kyllä mä sille olen aika pitkälle päässyt tämän suhteen. Mutta vielä tehdään 2 roundia, 2-3 minuuttista ilmeisesti ja sitten tällä päivällä vissiin treenit tehty. Tosi kiva, tää on tosi siistiä. Oi. Tu vas bon? Ah, muito cansado. Foi. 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 Gancho. Gancho. Mais dando minha escura, mais fechadinho lá. Gancho. Gancho é. Aqui, isso. Quero mais aqui, ó. Gancho. Isso, subindo. Gancho. Isso. Gancho. Boa. Gancho. Tá assim, ó. Tem gancho assim, ó. Quero aqui, ó. Isso, vai, gira, vai, joga. Quer? Não. Joga. Pum. E joga. Joga mais. Volta lá, volta lá. Volta. Volta. Joga. Pum. Ah. Pum. Isso. Não faz nada assim, ó. Porque vai sair errado. Assim, sai mais certo. Mais reto, mais reto. Tá? Gancho. Isso, gancho. Vamos lá, cruzou. Boa, boa. Vamos lá. Dois rounds só. Lance, cruzado. Ah, mais alto. Cruzado aqui, ó. Possível. Aê, cruzou. Isso, cruzou. Joga mais, abre mais. Cruzou. Abre mais assim. Isso, cruzou. Aê, ó. Isso, isso aí. Foi. Isso, foi, pegou. Isso, tenta encaixar esse aqui em cima, tenta encaixar essa parte aqui, tá? Foi. Tenta jogar essa parte aqui da luva aqui. Vai fazer com esse ou? Com esse aqui. Foi. Vai, bate para aqui. Para, bate para. Isso, aí ó. É esse aqui.
Preparar aqui, ó. Postura, joga. Aqui, ó. É isso aqui. Tem que parar aqui, ó. Você não pode girar pra lá, não, tá? Foi. Aí, esse lado tá bom. Jab. Gira. Jab. Não joga o corpo pra frente agora, não. É, ó. Jab. Isso, jab. Direto. Isso, jab. Ó, tá jogando. Vem cá. Gira mais, jab. Jab pra cá, aqui, ó. Isso. Descansou. Tá pegando aqui, ó. Aí, vai pegar aqui, ó. Pegar aqui. Se jogar de frente, ó. Vamos. Vamos. É duas vezes ele fazer. É, isso. Jogar de lado, joga lá. Vai, joga de lado. Jogar de lado, vai pegar aqui, ó. Jogar. Dá a cara de lado assim, ó. Vai pegar. Então tu tem que ficar de frente. Isso. Ficar de frente. Joga. Ó, isso aqui, ó. Porque, ó, isso, ó. E joga. Entendeu? Se pegar, vai pegar no teu na tua testa, mas não vai pegar na lateral do teu rosto. Entendeu? Entendi. Se tu jogar assim, ó, a pessoa tudo que ela quer. Isso. Que aí vai pegando aqui assim, ó. Pum. Entendeu? Lembra que nós treinamos isso aí? Então, pum, já protegendo. Porque se pegar, vai pegar aqui, ó. Na testa. Isso, isso aí. Jab. Aí, vê a diferença? Direto. Aí, jab direto. Isso. Jab. Direto. Direto. Isso, jab direto. Gira mais você pega. Jab direto. Gancho. Já. Pegou? Gancho, como é? Mexinho? Isso. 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 Bota ela mais aqui. Gancho. Ah, caiu e voltou. Aí, gancho. Isso, gancho. Ó. A mesma coisa, ó. Ó, tá dando aqui, ó. É de frente, ó. Pum. Pum. De frente. Se você fizer isso aqui. Vai pegar. Gancho. Isso, gancho. Isso, jab. Jab, jab. Isso. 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 Movimentou. Jab, jab. De novo. Gira essa mão. É, vai cair na mão. Calma. Um, dois. Um, dois. Isso, gira essa mão. Ó, gira ela pra cá, vai se mandar pra dentro, lembra? Vai se mandar pra cá. Vai, jab. Direto. Isso, jab, direto, jab direto, gancho. Um, dois, aqui, a outra. Um, dois, três, vai, foi. Aê, foi. Um, dois, três, direto. Um, pegou? Um, dois, três, direto. Um, dois, três, direto. Isso, sem dar a passada. Vai. Um, dois, três, direto, direto. Bora, bora. Um, dois, três, direto. Isso, movimentou. Movimentou. Vai. Um, dois, três, quatro. Isso. Mão no rosto, tá? Vai. Um, dois, três. Vai, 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 vai. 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 Um, dois, três, quatro. Isso. Mão no rosto. Foi. Um, dois, três, quatro. Isso. Mais dez só, tá? Foi. Isso. Um, dois agora. Isso. Três. Fechadinha. Fecha agora. Quatro. Dois. Três. Isso. É isso, é bom. Um, dois. Essa aqui fica aqui. Ela tá com um, dois. Já tá indo aqui, ó. Mandei ela em cima. Cinco. Um, dois. Três. Quatro. Isso. Vamos, tá acabando. Mais cinco. Vai lá. Força. Só cinco só. Vai, vai. Um, dois. Três. Quatro. Isso. Quatro agora, tá? No coração. No coração certinho. Vai. Um, dois. Três. Quatro. Isso. Só três agora. Vai, um, dois, três, isso. Sem desequilibrar, sem desequilibrar, hein? Vamos lá. Dois, um, dois, três, isso, a última. Vamos. Um, dois, três, quatro. Aê, essa última tu caprichou, né? É a última. Vai lá. Vamos ver.
Mä oon treenannut 2 vikaa päivää putkeen jalkoja. Mä tein eilen ja toissa päivänä jalkoja. Raskaita voimakyykkyjä, ykkösiä, about 90% omasta voimantuottokapasiteetista, niin se tuntui tuolla alasella se keskushermostossa, niin en ole lyönnit sattunut mihinkään käsiin, mutta selästä sellainen sähköisku koko kroppaan niistä jokaisella lyönnillä. Ihan kuin se on välilevyttäjä, että keskushermosto on niin väsynyt, niin se sattuu aina kun lyönnit, sattui itseään koko kehosta, ja särki. Ja kun sä itse jokaisen iskun, aina kun löi, niin itseään sattui koko kehoa. Niin alkoi vähän alasen keha, tai ei se alasella lihaksparit, vaan keskushermosto. Treenin jälkeen sitten käytiin syömässä. Ja treffattiin itse asiassa ensimmäistä kertaa meidän portugalin kielen opettaja. Hän asuu siis Pohjois-Brasiliassa. Ja hän sattui olemaan tässä kaupungissa työreissulla, niin päätettiin sitten, että vaikka oli kaikilla kiireiset aikataulut, niin treffataan, käydään lounaalla, nähtiin ekaa kertaa, me ollaan oltu niin videopuheluissa pari vuoden ajan tässä ja ei ole ikinä nähty, asuttiin niin pitkällä, mutta nyt perhana kun oltiin samassa kaupungissa, niin oli pakko järjestää ja käytiin syömässä, oli mahtavaa tapaa, vaikka vaan pikaisesti ja sen jälkeen tultiin sitten Melissan kanssa tässä käymään kahvilla. Ostin tietokoneessa uuden virtalähteen, koska piti vähän upgradea konetta ja enpä oikeastaan sen enempää jaksanut kuvailla. Oli vähän semmonen nuutunut olo tuossa treenin jäljiltä, niin nyt matkataan kotiin. Ja kerron teille vielä semmosen nopeen iltasadun. Tiedättekö muuten missä maassa ei ole romaniongelmaa? Työmaassa.